lenkillä koirani Lyylin kanssa. Lyyli on 10-vuotias koira, että ihan hirveän pitkiä lenkkejä hänen kanssaan ei tehdä, mutta pidetään hauskaa, leikitään paljon. Nyt on tämmönen tyypillinen heinäkuinen aamu, eli ukkonen jurisee tuolla taustalla, pilviä kerääntyy ja kohta taas sataa. Falling for you every time, falling in the worst way. You give all my favorite colors.